Täällä on meillä kirkkohetki. Ollaan joulun ajan kirkossa ja myös julistetaan metsän eläimille joulurauha. Ja lauletaan joululauluja ja sitten kirkkohetken jälkeen on myös glögiä ja piparia tarjolla. Että semmoista mukavaa yhteisöoloa Jumalan sanan äärellä tässä hienossa metsässä. Varsinkin näin joulualla niin on kiva, että muistetaan myös luontoa ja metsän eläimiä. Ja kyllä mä ajattelen, itse ainakin koen, että on lähempänä Jumalaa silloin, kun on luonnossa. Siihen nähden, miten paljon meidän joulutapahtumissa käy väkeä, niin ajattelen, että kyllä moni myös haluaa muistaa sitä. Ja myös hiljentyä sen joulun sanoman ja Jeesuksen syntymisen äärelle. Toki sitten kun jouluna on kaikenlaista kiirettä, niin tuppaahan se varmaan välillä myös unohtumaan ja menee helposti suorittamiseksi, ainakin itsellä se jouluaika. Mutta sitten aina pyrin aina muistamaan sen, että mistä tässä nyt oikeasti on kyse. Toki se on myös Jumalan syntyminen maailmaan myös asia, jota on vaikea sisäistää ja niin kuin, jonka äärelle voi olla niin kuin älyllisesti ainakin vaikea pysähtyä. Että se on myös syvä tunnekokemus ihmetellä vastasyntynyttä ja hiljentyä siihen vastasyntyneen seimen äärelle. No sanotaan, että se on 6 ja 10 välissä. En ole niin tarkkaan laskenut, mutta perinne tästä on jo kerennyt tulla. Mennä aamulla kun tultiin, niin tehtiin lumityöt, että päästiin tuonne. Ja sitten kun oli lumityöt tehtynä, niin tuli paikalle ja sen jälkeen laiteltiin nuo jätkän kynttilät ja muut tulet palaamaan ja puhisteltiin penkkiä ja laitettiin niin kuin tavallaan metsän kirkko kuntoon. Että kyllä se järjestää on niin kuin positiivista palautetta, että aivan ihana järjestetään tänne tämmöinen. Ja semmoinen oma kokemuksensa on kun sanotaan, että normaalisti kirkossa ollaan, niin se on vähän erilainen tunnelma, kun tullaan tänne ja täällä on semmoinen sininen hetki, josta me lähdetään liikkeelle ja se on oma niin kuin nuo tulet ja muut tuossa kynttilät ihmisillä on matkassa, niin se luo semmoisen oman tunnelman ja se ainut mitä jää kaipaamaan, niin että lapsiperheet ei löyvä tänne, että viime vuonna oli jo lapsia aika paljon mukana, että ja pakkasta oli melkein 20, niin nyt sitten on näin lauha keli, niin, mutta ei te aina kohtaa ihmiset. Ei muuta kuin oikein rauhallista ja siunattua joulun odotusta kaikille ja tehdään tästä jatkuva perinne, että ei muuta kuin oikein hyvää joulua.